Juho Kauppi, hyvää huomenta. Hyvää huomenta, Kurto. Niin, ja Mr. Personal EU:kin vielä. Niin, eli mistä? Terve vain. Yksityisyyden suoja ja identiteetti. Miten sä näet sen tietojärjestelmien tekemisen ja koulutuksen vinkkelistä? No, mä näen sen kaksiteräisenä miekkana, varsinkin näin sosiaalisen median aikakaudella, että toisaalta me haluamme olla julkisuudessa ja toisaalta me haluamme hallita omaa julkisuuttamme. Eli mä oon tässä julkisesti esiinnyt, mutta ette te oikeastaan tiedä minusta yhtään mitään, mitä minä en halua teidän tietää. Niin. No entä sitten, jos ajattelet, että sä oot tekemässä tietojärjestelmiä, niin miten asiakkaiden kanssa tämä asia tulee esille? Asiakkaiden kanssa pitää keskustella siitä. Esimerkiksi jos tehdään lapsille oppimisympäristöä, niin oppimisympäristön pitää olla turvallinen, helppokäyttöinen ja turvallinen. Ja tavallaan se lapsen yksityisyyttä pitää erityisesti suojella. Niin itse asiassa, kun mä sanoin asiakkaiden, niin tarkoitin asiakkaiden, jotka loppujen lopuksi on niitä käyttäjiä siellä. Loppukäyttäjä on loppujen lopuksi asiakas, että ei se, joka ostaa sen tuotteen. No entä sitten koulutusvinkkelistä? Mitä sä painotat erityisesti yksityisyyden suojasta? Meistä osa haluaa, tavallaan minäkin haluan olla tässä julkisesti läsnä, että mä tässä tavallaan koko ajan markkinoin itseäni ja omaa osaamista, mutta kaikki eivät halua olla julkisuudessa millään tavalla. Tämä kunnioittaa sitä yksilön omaa valintaa. Ja ehkä se on se tärkein pointti tässä. Nyt mä oon yksityisyrittäjä ja mun täytyy koko ajan markkinoida itseäni. Mä oon ollut myös töissä suurissa korporaatioissa ja mulla on ollut silloin ihan toisenlainen rooli, enkä ole halunnut millään tavalla olla julkisuudessa. Et silloin on enemmänkin piiloudettu sen korporaation taakse. Aika tietysti muuttuu ja asenteiden olisi hyvä muuttua niiden mukana, muuten ei niin kuin siirrytä mihinkään uuteen. Ja ehkä tämä yksityisyys on sellainen asia, jossa ihmiset pitäytyy turhankin perinteisiin kaavoihin. Miten sä näet tämän asian? Tosiaan aika on muuttunut, tai tässä ajan saatossa tämä yksityisyys on muuttunut aika radikaalisti. Että mä näen, että tämmöinen sosiaalinen media ja tämä julkisuus, niin on tavallaan on tämmöisiä laajennettuja perhepiirejä. Puhutaan heimoista ja mun mielestä se on ehkä hyvä sana. Tämmöinen heimokulttuuri on tullut meille takaisin. Me esiinnytään erilaisien heimojen edustajina ja toimitaan erilaisissa rooleissa. Ja tavallaan semmoinen minäkeskeinen kaapissa elämisen kulttuuri on taakse jäänyt tämä elämää. Ihmisen pitää tehdä valintoja ja toimia erilaisissa rooleissa eri heimoissa. Eli itse asiassa tämä yksityisyys niin kun, ja sen vähentäminen, niin se ei olekaan organisaatioista lähtöisin oleva juttu, koska sosiaalinen media on niin yleisesti käytössä, että ihmiset vapaaehtoisesti yksilöinä lähtevät sitä suojaansa väljentämään. Aivan, että tavallaan organisaatiot eivät voi enää sanella sitä, mikä sun yksityisyys on, vaan ne on henkilökohtaisia valintoja. Toki organisaatiolla voi olla joku oma politiikka sen suhteen, miten siinä heimossa pitää toimia, mutta se on vaan sen yhden heimon
politiikkaa, että ei organisaatio voi päättää sun puolesta, että miten sä toimit Facebookissa tai oot toimimatta. Okei, kiitos Juho tästä erittäin yksityisestä keskustelusta. Pidetään tämä meidän välisenä, eikö vaan? Joo.